Pieni hyvä ja se kohtautui kyllä heti sen verran lähellä siinä lasten väkin on. Nyt katsotaan sitten, että on rastimies. No, molemmat varmasti rastimiehiä, mutta jos siinä sortuu pieneen virheeseen, niin sen jälkeen sitten voi sanoa, että sijoitus puuttuu yli äkkiä. Antti Jukko Tasi neljäntenä, viidentenä Antti Punkari. Näin Tomi Lähteenmäki viimeisellä kierroksella meni ja ohitti Jämenurminen ja otti tuon kiivasti havajalansa kakkospaikan. Herroa Jari Nurmisen 5 sekuntia. Näin Hansi Jukka Tasi maalissa 33,5 sekuntia voittajalle hävinneenä. Näin kaikki kolmikko Jari Nurminen voittajalle kakkonen Tomi Lähteenmäki, kolmas Jämenurminen. Ja Juha, ole hyvä. Thank you.
Yeah.
Thank you.